Joo, terve vaan siellä YouTubessa olijat, niin tässä on nyt vaan semmoista pientä, no, tiedotusasiaa vaan, että mä lopetan ton videoiden tekemisen. Ei enää jaksa kiinnostaa videoiden tekeminen ja tylsäks meni koko homma ja tämmöstä. Ei enää jaksanut yksinkertaisesti kiinnostaa videoiden tekeminen enää, niin se vaan romahti se koko homma, niin ei enää kiinnostanut. Ja mä varmaan lopetan sen videoiden tekemisen tähän. Ehkä joskus kaukaa tulevaisuudessa saatan, nimenomaan saatan, ehkä, ja vain ehkä tehdä jotain videota. Mutta todennäköisesti tällä kanavalla minä poistan tämän kanavan ehkä jonkun. Varmaan ehkä mun loman loppuvaiheella, että saa vähän aikaa katsella noita vanhoja videoita ja silleen jos haluu ehkä jonkun yhden videon saatan vielä tehdä ja varmaan jotain Slenderia tai jotain saatan kuvata, mut ei se ei enää vaan yksinkertaisesti kiinnosta niiden tekeminen enää, vaikka se joitakin, sanon nyt vain joitakin tuttujen mielestä, en kerro todellakaan nimiä. Heidän mielestä oli kuulemma hauska katsoa videoita, mutta ei se nyt oikein onnistunut toi videoiden teko, niin ei se enää oikein iske. Ei se vaan onnistu enää. No, 3 viikkoa sitten oli niinku viimeksi. Kyllähän näitä tilojakin oli 7 ja no näyttökerrat nyt oli mitä oli, mutta eikä se jos suosituin taisi olla toi Tappo-Lukan parhaat pelat Black Mesasta ja silleen. Ehkä jotain vaan parhaat videot saatan jättää YouTubeen, mutta ehkä jollekin toiselle kanavalle tai sitten täällä, mutta vaikka olikin 7 tilaajaa, niin ei riittänyt edes 10, niin ehkä jos olisi 10 tilaajaa ollut, niin ja vielä ihan oikeita tilaajia, ettei joku olisi vaan tehnyt huvikseen vai jotain. 3 kanavaa lisää, niin olisi tullut 10 tilaajaa, niin kun ei ollut 10, niin ei ollut 10. Niin. Ei se mitään. Elämä menee. Ei enää jaksa vaan kiinnostaa yksinkertaisesti videoiden tekeminen, niin parasta se on sit vaan lopettaa. Turhaa aikaa vaan vie silleen pakko mieltä rupea tekemään. Parkkana nyt tää video, vaikka yhtään huvittais. Niin ei enää. Ei enää jaksa. Liian tuskallista. No. Se on ensi kertaa ja elikkä tämän videon jälkeen ei tule todennäköisesti kuin ehkä 1 tai 2 videota enää. Se on morjesta ja koittakaa elää. Moro. Con los terroristas. And do the Harlem Shake.